Viljärven kielipesä ilmoitti anomuksien vastaanotosta Perheen kielileirih se pietä helokuun lopussa. Leirih otetaan noin 7-9 perhettä. Pääehtona on se, jotta jokaisen leirin osallistujan pitää paistaa perheessä lapsien kerä karjalaksi. Leirih myös osallistuu kielipesän lapset tai ruotajat. Anomuksia suol lähettyä leirin johtajalla Natalia Antonovalla. Me tahtoisimme kannattua meidän sulokuun avattua kielipesää Viljärvel, kuten mä nykyään kävin seitsemän lastu. Meillä tiettäväinen himoitas, kun meidän lapset nähtäis ja vietettäis vähän aikaa toisien lapsien kiel, tai toisien aikuisien ristittyisien kiel, perheen kiel, kun lapsen kiel karjalaksa paistaa. Ja sehän on kielipesä jälun tärkein on se, kun lapset suodas omiin silmiin nähtä tai kuulta, että paitsi heidy tällä kielellä paistaa viet muutkin toiset lapset. Toinen jo muinen no, suurempi, leviämpi tarkoitus on luvata pietellä karjalan kielistö kieliympäristö. Mehän ei aina pakisemme sihniskoja tai ikävöitsemme, että vot meillä on ylen vähän musta ympäristöä, musta mahdollisuutta, kun suot keskenään paista karjalan kielellä. Me kolmen päivän aikaa pietenchen suovat tämän pyhämpien keskenään rupiamme olemaan tai elämään karjalaksi. Minä tämän leirin varustajan pyrittäisin, kun on vietti luoda, sijoa periämpi luoda omat pakitsukset ja lähiajalla työntäneet meille.